Tämä on Ossi 2-hankkeen Pedapolun podcast-sarja. Sarjassa keskustellaan työllistymistä edistävistä käytänteistä maahanmuuttajien kohdalla. Meillä on täällä vieraana tänään Raisa Haikala. Tervetuloa. Kiitos. Ja mä haluaisin ensin tietää vähän sun taustasta, sun ehkä kokemusvuosista ja siitä, että mitä sä oot tehnyt maahanmuuttajien kanssa. Okei. No mä oon aloittanut vuonna 2005, silloin Salossa kotoutumiskoulutuksen opettajana, ja siitä vuodesta lähtien mä oon sitten tehnyt eri kielitaitotasoilla erilaisista taustoista lähtöisin olevien maahanmuuttajien kanssa, myös töissä olevien maahanmuuttajien kanssa töitä, maahanmuuttajien työllisyyden kanssa töitä. Maahanmuuttajat ja maahanmuutto on määritellyt aika pitkälti mun elämää, koska vuonna 2011 mä myös itse sain kokemuksen siitä, että mitä on olla maahanmuuttaja, ja erityisesti sellaisessa kulttuurissa, jonka kieltä ja kirjoitusjärjestelmää mä en ymmärrä. Kerrotko, missä maissa sä oot asunut? Joo, me muutettiin vuonna 2011 miehen työn perässä Kiinaan, ja se oli, kun meille tuli se mahdollisuus, niin se oli heti selvää, että mä vastasin heti, että totta kai me lähdetään, koska mä olin sanonut jo useamman vuoden silloin, että mä haluaisin itse sen kokemuksen itselleni, että mitä on olla jossakin kulttuurissa, jonka kirjoitusjärjestelmää mä en ymmärrä ja jonka kieltä mä en lainkaan osaa. Sen jälkeen me ollaan muutettu paikasta toiseen, mutta tällä hetkellä asutaan Englannissa, jossa ollaan asuttu nyt vuoden päivät, ja se taas on hyvin erilainen maahanmuuttokokemus siinä mielessä, että mä puhuin jo sujuvaa englantia, kun mä muutin sinne, että se maailma, sinne kyllä, tuleminen on ihan täysin erilaista kuin se, että lähtee ihan alkeistasolta kielen sekä kulttuurin kanssa. Joo. Meidän tarkoitus on nyt selvittää vähän metodiikkaa ja mikä voisi auttaa ehkä tulevia tai aloittavia maahanmuuttajakouluttajia, niin voisit sä paljastaa meille, mikä sun semmoinen ehkä yksi erityisosaaminen tai semmoinen erityinen kiinnostuksen kohde olisi? No mun erityinen kiinnostuksen kohde on oikeastaan aina ollut puhuminen ja puheen ymmärtäminen ja niiden opettaminen, ja erityisesti se on vaan vahvistunut sitten oman maahanmuuttokokemuksen myötä, koska siellä mä oon huomannut sen, että kuinka paljon enemmän mä tarvitsen oikeasti sitä puhumista ja puheen ymmärtämistä verrattuna kirjallisiin taitoihin, jotka tietysti on tärkeitä myöskin, mutta erityisesti siinä ihan maahantulon alkuvaiheessa, kuinka tärkeitä ne on. Ja sitten kyllä mä sanoisin, että mä oon aika funktionaalinen kielenopettaja, mutta se on tullut useiden vuosien kokemuksen myötä ja virheitä tekemällä myös. Juuri meinasin kysyä vähän sun kehityspolusta, että mikä sun mielestä oli silloin alkuvaiheessa vaikeaa? No ihan alkuvaiheessa toki se, että kun mä aloitin S2-opettajana, niin silloin siitä on niin kauan aikaa, että mun ei ollut mahdollista vielä silloin opiskella itse S2, mä en ollut opiskellut kuin yhden kurssin, ja se avasi mulle kokonaan uuden maailman. Mä en edes tajunnut, että sellaista on kuin suomi toisena kielenä, tai että mä opetan sitä ulkomaalaisille. Et sitä ennen mä olin vaan ajatellut, että musta tulee äidinkielen opettaja. Se ei välttämättä ollut ura, jolle mä halusin, mutta sitten kun mä löysin tämän maahanmuuttajien opetuksen, niin mä tiesin heti ensimmäisistä päivistä, että tämä on se juttu ja tätä mä haluan tehdä ja tästä mä haluan oppia lisää. Ja koko ajan työn ohessa mä oon opiskellut myöskin sitten lisää suomea toisena ja vieraana kielenä, ja niiden opetusta tein siitä toisen pääaineeni työn ohessa, ja sillä polulla nyt edelleen ollaan. Mikä on ehkä tärkein oppimiskokemus tässä matkan varrella? Niitä oppimiskokemuksia on tietysti aivan valtavasti, mutta jos nyt joku pitäisi nimetä ja jonka usein kerron myöskin uusille opettajille, joihin tutustun, niin se oli sellainen kokemus, että kun mä aloitin opettamisen, niin mä silloin jo sanoin olevani tosi funktionaalinen, ja että mä opetan vaan funktionaalisesti ja mä en nyt halua opettaa. Silloin mä ymmärsin sen niin, että mä en lainkaan opeta sitä kielioppia. Nyt mä oon ymmärtänyt sen täysin päinvastoin. Mä opetan koko ajan kielioppia, mutta funktionaalisesti. Suurin kokemus oli ehkä se, että kun mä sitten jossain vaiheessa löysin Leila Whiten kieliopit ja jouduin itse opiskelemaan verbityypit ja miten tätä kieltä jäsennellään. Ja sitten mä aloin opettaa niitä mun opiskelijoille. Ja valehtelematta mä käytin 3 kuukautta 7 tuntia päivässä siihen, että mä opetin opiskelijoille verbityyppejä. Kyllä meillä oli useita teemoja, mutta joka teemassa me opiskeltiin verbityyppejä.
Ja sen 3 kuukauden jälkeen ei edelleenkään osannut niitä verbityyppejä. Niin silloin mä totesin, että okei, tämä ei ehkä ole se tärkein juttu, mitä mun pitää niin tässä koulutuksessa opettaa heille, vaan on paljon monta tärkeämpää juttua kuin se, että osaako he jaotella niitä oikeisiin ryhmiin. Joo. No menetelmistä, että millaisia menetelmiä ja työkaluja sä oot ehkä kokenut hyväksi? Sä oot varmaan kokeillut aika paljon erilaisia, mutta että mikä on ollut sellainen, mikä on auttanut? Niin on tietysti luokassa funktionaalisuus ja luokassa sä pystyt tekemään paljon erilaisia juttuja ja on kokeillut hyvin paljon monenlaisia. Toisto on ehkä se kaikkein tärkein ja se, että itse pystyy puhumaan myöskin niin, että sitä puhetta on helppo ymmärtää muiden ja sitä kautta saada. En tietenkään tarkoita, että pitää jatkuvasti puhua ja kaikki suodattaa, mutta kyllä se helpottaa kummasti, että jos pystyy hidastamaan puhetta ja puhumaan selkeästi tilanteissa. Mutta sitten menetelmänä mun on pakko sanoa myöskin verkko, koska silloin kun mä aloitin verkko-opettajana, niin mä pelkäsin erityisesti sitä, että miten mä pystyn opettamaan mulle tärkeimmän asian, miten mä saan ne opiskelijat puhumaan siellä verkossa. Ja sitten kun mä olin vähän aikaa siinä verkossa opettanut ja mä aloitin itse myöskin täysin nollasta sen verkon opiskelun, niin mä huomasin, että miten hyvin se toimii etenkin sellaisilla opiskelijoilla, jotka hyötyy siitä monikanavaisuudesta, että ne näkee melkein kaiken, mitä siellä luokassa sanotaan, niin ne näkee myöskin kirjoitettuna. Ja mä itse olen myös sellainen oppija, että mua hyödyttää paljon, että jos mä kuulen jotakin uusia sanoja tai muuta, niin ne ei ole pelkästään mun kuulon varassa, vaan siinä on ympärillä ensinnäkin se tilanne tietysti kokonaisuudessaan, mutta myöskin se, että mä näkisin sen kirjoitettuna, että mitä se on kirjaimina paperilla. Sä jo vähän kerroitkin tuosta, että mikä ei toiminut, mutta tuleeko sulle mieleen joku muu sellainen menetelmä, joka ei sun mielestä sovellu maahanmuuttajille? No, joo. Toki se, että me lähdetään hyvin kielioppi edellä ja siitä lähtökohdasta, että tänään mä haluan opettaa vaikka sen partitiivin ja mä en sido sitä yhtään mihinkään, niin mun näkökulmastani se ei toimi ja se, että analyysi on tärkeää totta kai joillekin opiskelijoille. Mutta samaan aikaan siinä analyysivaiheessa niin voi olla niin, että iso osa opiskelijoista tipahtaa kokonaan kärryltä ja kokee, pahinta ehkä siinä on se, että he kokee itsensä tyhmäksi. Tai he kokee, että he ei voi oppia tätä kieltä, koska he ei ymmärrä, että mikä toi on. Ja musta on huolestuttavaa se, että jos opiskelijat tietää, ennen kuin ne osaa kysyä, että missä on vessa, niin ne tietää, että mikä on partitiivi. No, täällä voi olla muitakin kuin kielenopettajia kuuntelemassa tätä, niin miten sä suosittelet, että opettaja valitsee sen sopivan lähestymistavan, kun hänellä on opetettava teema ja sitten opiskelijaryhmä? Niin, jos puhutaan kielitietoisesta opetuksesta, eli että ryhmässä on mukana ei suomen äidinkielisiä puhujia, niin mun mielestä paras tapa on, yksi tapa on se, että itse käännät niitä asioita, mitä sä opetat, niin jollekin kielelle, mitä sä et hallitse aivan 100%, mutta ihan hyvä tapa on, jos englanti on vahva, niin myöskin yrittää kääntää niitä englanniksi. Ei meillä välttämättä ole sanavarastossa sellaisia sanoja kuin vaikka timanttipora, niin siinä englannin kielessä, että osaatko sä kääntää tämän sille sanalle ja muistaa myöskin sen, että jos opetetaan vaikka nyt maanrakennusalaa, niin kun mä sanon tela-alustainen kaivinkone, niin suomalaiselle tulee heti mieleen, että mikä on tela, mikä on alusta, se jää sille mieleen ja sille tulee joku mielikuva. Mutta jos se tela-alustainen on ihan sama kuin sä sanot joku bla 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 bla, ja se ei jää mieleen, sulla ei tule mitään mielikuvaa siitä, niin niitä sanoja ei opita kerrasta, vaan ne vaatii useita toistoja ja totta kai sen ymmärtämisen varmistamista, ja siinä pitää olla tosi armollinen myöskin siihen eikä syyttää niitä opiskelijoita, koska kuka tahansa ihminen tekee niin tilanteessa, missä mä koen, että nyt mä pääsen tästä tilanteesta nopeammin pois, jos mä sanon vaan, että joo mä ymmärrän. Mä olen tehnyt niin kymmeniä ellen satoja kertoja Kiinaksi. Joo. Ihan lopuksi vielä mä haluaisin pyytää sulta 3 vinkkiä, mille
niille maahanmuuttajaopettajille, joilla ei ole yhtä paljon kokemusta vielä maahanmuuttajien kohtaamisesta? 3 vinkkiä. Oma kokemus. Eli tarkoitan tällä sitä, että yritä astua sen vastaanottajan saappaisiin. Eli juuri tällä, että vaikka käännät sitä toiselle kielelle itse. Ja toinen on se, että kohtaa jokainen opiskelija yksilöllisesti ja huomioi se, että siellä on erilaisia taustoja. Ja ehkä myöskin se, että muistaa olla myöskin armollinen itselleen, eikä aina syyttää itseään sitten, että jos joku asia ei mene pieleen, tai ei mene putkeen, ei pieleen varmaan menee, mutta ei mene putkeen jokin asia, niin muistaa olla myöskin armollinen itselleen ja että kaiken ei tarvitse olla täydellistä. Mutta jos lähdetään siitä, että kohdataan ihminen ihmisenä ja opetetaan ja mietitään myöskin, että mikä on tärkeää, niin tuliko siinä jo enemmän vinkkejä? Loistavat vinkit. Kiitos paljon, Raisa. Kiitos.